Nivalan talvimestaruuskilpailut ajathan ensi viikonloppuna ja näissä kilpailuissa on ensimmäistä kertaa niinku Röystore konkreettisena paikalla. Ja Arpa-autohan myös tuloo paikalle ja Arpa ja sä voit myös ostaa sieltä. Elikkä toivottavasti nähdään Nivalas, tulee olemaan tosi hienot kilpailut ja näin. Ei mitään muuta kuin uuden videon pariin ja katsotaan mitä tapahtuu. No se on moro. Ei mitään, tässä pikkuhiljaa köykkäri ja kohoren ja mitäs muuten? Mä en ole nyt köykkärillä muutaman päivän kuvaamassa. Joni on akirjasti ollut joka päivä tallis ja auto on kyllä eristynyt. Sehän nyt on ihan selvä juttu, että silloin kun mä oon reissus, niin ei kauheasti kuvauksia köykkärillä tapahdu, mutta mutta kevätkin vaan tuloo niin äkkiä, että kyllä se on hyvä, että Joni on tuolla asialla ja auto eristyy, kun kevät tulee kumminkin loppujen lopuksi niin äkkiä ja on muitakin projekteja, kaikkia kyläkisautoja, mitä pitäisi tehdä, niin. Tuloo niin kiirustuen kans muuten. Mulla on uusi kamera. Ennen mä oon kuvannut tuollaisella Canonin 90D-järjestelmäkameralla ja nyt mulle tuli tällainen ammattitason järjestelmä. Kamera, tällainen kuin Canonin R5. Ja pikkuisen saa tätä kuvanlaatua vielä parannettua teille ja toivottavasti vielä sisältökin on ok, niin ei kai siinä. Voitais vaikka sopia niin, että mä koitan tehdä parhaani mukaan mielenkiintoista sisältöä teille, niin siitä hyvästä käykää vähän ostamassa näitä meidän arpoja, niin se olisi kyllä tosi eteenpäin. Tosiaan Arpa, jos pystyt ostamaan mobiilipeillä ja sitten laittamalla rahaa tilille ja muun muassa tämän videon descriptionissa tuolla alla on tilinumero ja kaikki muut ohjeet, että kuinka sä pääset Arpoja ostamaan. Mutta ei mitään, mennään köykkärille katsomaan mitä on tapahtunut ja kysythän vaikka Jonilta, että onko hienoa. Talimestaruuteen aika on kuukausi, nyt käydään hakemassa Arilta runkolaakerit meidän Arpa-auton moottorihin ja sitten koekasathan alakerta ja sitten viedään lohko laskettavaksi tuonne Ralfille elikkä RD-metallille. Ei mitään, katsotaan mitä tapahtuu. Maamulla siinä kävi vähän keräilemässä jo varastosta golfin osia, pitäisi tosiaan siihen Arpa-autoon katsoa moottori. Siinä on 80 aksila, sitten on tällaiset toitsun veivit, millä tämä tehdään. Nää jostakin Toyotasta. Ituhipiltä tuli siinä läpihengittävän männät. Ne laitethan kansia. Mutta joo, osat on siinä valmiina ja niitä sitten varmaan katsotaan vähän myöhemmin. No mitä peltoautohommia nyt? Tuo vaapaan, ei oo rata-alan. Ei ollut kunnossa pitoa. Ei. Sä oot hätäillyt paloseinän paikallensa. No joo, mutta vaan vähän koe sovittaa. Tuo istahti niin hienosti, mistä heppasin sinne. Kyllä on vähän jaltha hyvällä mallilla. Joo. Tätä ei sorvata hon. Niin kuin sä hukkasit se hologi. Niin. Just niin. Onneksi sisä on innokas sorvari, niin saa tehdä sille sellaisen. Sä oot tolla pakotettu sinne tänne eteen ja ne olis siinä ja kun nyt vaan niin, että kun saa hammastangon kiinni, että saa lasket
katsoa tuon, että kun tuo etupäätä liikuttaa ylhää ja alhaa, että heittääkö harjoitus. Määrittää, että onko se hyvä vai huono. Sehän ei saa... Mun mielestä viijät niin oikein takkua kauan aikaa, niin se saa joku sentti 15 miljardia. Harittahan tai aurahan painaa ihan ylhää tai alhaa tuon keulle, mutta näillä se nyt pitäisi saada niin, että se ei tuota niin... liiku mihinkään. Pysyy niin kuin suorana pyörä koko ajan. Niin. Ei mä tiedä, saako näissä nyt ihan täydelliseksi sitä, mutta vähintään nyt sentin, ettei senttiä enempää rupia se mitään. Niin kuin on ääriasennon sauto. Sitten se olisi oikeinkin hyvä. Onko mun pyörän jotelot suorat? Se on kuule 87 tuolta ja ai sentille vei. Voi turkane. Tää tehdä uusiksi. Joo. Ota laatikko pois, puretaan. Mitä niinku loveta? Tiedätkö mikä pitäis ostaa? No? Suora kuluma. Mä oon 8 vuotta haaveillut sellaisesta. Pitäisikö johonkin vaiheessa? Sellainen olisi niinku vai vituttaako mitä tästä vaan, kun kaikki on kuitenkin vinos, niin... Voi olla. Niin vaan tiedä, että kumpi nostaa vinos. Niin teekö tuo niinku yhdestä palasta? Ei. Kahdesta? Kolmesta. Sitten tähän tulee yhdet osa tuo. No niinku viijatiski. Just niinku viijatiski. Mikä se mitta nyt oli? Se monta kertaa niitä. Eihän täällä oikeasti ole suoraa kulmaa, ei täällä varmaan oo. Tai se joku pellin pole, mihin on suori reuna edessä. Joo, niin joo. Mulla ei muuten yhtään tussia enää. Pari sataa. Pitäisikö me tätä vielä kerran paljon se väliväli, mä en yhtään muista. Tuo Jalta 2 menestyy niinku nuo aika hyvin, se tuli niinku ihan kivasti näyttökertoja näin. Niin, onko sen jälkeen ollut jotakin naishommia? Nice on kotona joka päivä vähän. Naista. tää on huono tää tussi, kun tää näin leveetään, niin tässä tulee monen milli heittoja. Tiedätkö, kun... itse mittaa sen vikaan, mutta kun näistä työkaluista. Onko vähän nafti? Nafti? Nafti on. On. Mistä on tullut sana nafti? En tiiä. Tää saa hienot muodot. Sun pitää kysyä sillä äijältä, tiedätkö sä TikTokissa sen? Mitä sun nimi tarkoittaa? Tiedätkö sen äijä? En. On se Lapona räppäri. Just. Aika vakuuttava Lapona räppäri. Onko tää etusena vähän pyöri? Eihän se haittaa, kun se vähän pyöri. Tää on hieno. Taas vahingossa syntyy oikein hieno osa. Niin se on hieno, että se on pyöriä. Häh? Oh. Voiskohan olla niin, että mennään suuti? Suuti vähän huono. Tää tärisee tää kaapeli, kun tulee vankaa. Vähän komia, hä? On se ihan hyppy.
yhtä syvältä. Sitten siihen vielä palfoja, ettäkö olisi paavia ja sakset ja kaikki. Niin. Olisiko vähän hienoa tehdä olis. Palata? Pitäisiköhän te äsken olla hanskakurella käyttää tuota pahavia? Mitä? Joka hommasta on aina hanska. Mä oon kyllä saatana huomannut. Ihan paska pala. Ei tullut sillä. No ei, vittu kun ei se sakset. Perään nyt tulla rälläkällä sitten tonne. Ei mitään muuta kuin herra. Hitsaa tuo tuonne kiinni. Tuo pahavin pala. Se on sillä. Laitetaan silikoina tuo pahavin pala kiinni. Niin ja maalipäivä. Niin. Ei varmaan olisi ensimmäinen. Pilari on tämän aamupäivän tuo sitsannut. On paskaa homma. Ei niinku liity millään lautourheiluun hitsata tuota pilaria uusiksi. Että. Ei tuu sellaista viidistä, kun noita pilaria hitsaa, että vitsi, että kohta saa vetää ajohanskat käteen ja kohta niinku oikein vedetään. Ei tuu, että se nyt on pakottavaa touhua, mutta pelliään sekin nyt vaan. Nyt ne on siellä, ei tätä ihmetellä enää. Mä en tiedä, että onko tää meidän... Jos tää meidän etupää on nyt niin kuin ns. Lepoasennos, niin... Sitten sen tullaan ulos jostain, niin mä en tiedä, että tässä on alempana tää tukivarret, niin näähän menee vähän nyt... Nythän se ihan ok noin. Tukivarjan asennot, tuossa tullaan enemmän ulosjoustoon, nyt tuo ajatu keulamenoista niin suppuun kiihdytyksestä, mä en tiedä, että onko se ne. Mites tuo iskarien varsihomma? Siinä onkin meillä probleema, saada ihan tolpat tähän jostakin. Nuo on ollut hyvät nämä meidän golfin takapään tolpat, tuohan on ollut riittävästi joustomatkaa ja tosi lievä ja kaikella on hyvä, mutta sehän ei kestä tuolla, kun se on 14-millinen varsi vaan tuossa, sehän on periaatteessa niinku tukivartena, että... Jos tulee niinku pyörän sivuhun isku, niin ottaa lujaa tuonne iskarin. Niin, että yksi joku kiertäisi haaduksessa, niin varmaan kestäisi loppuelämänsä, mutta... Justin tietää jokaisen kaiteeseen ja autohon, mitä siellä liikkuu, niin... Se ei kestä sitä. No, jos golfin etutolopissa olisi... Ehkä riittävästi joustoa, mutta kun on niin jumalauta jäykät ja... Jäykkä tolppa tämä, että tämä ei ole soveltuva meidän keulahan tällaisenänsä. Tuo ei liiku mihinkään. Niin nyt pitäisi löytää joku, joka saa simmata tolppia. Tämähän on purettava, että sen saa. Tämä on rikkinäisiä purkaisin, jota on pöydän alla ollut, mutta... Kun mä en tiedä näistä, että pitääkö näistä niinku muuttaa niitä levyjä vai... Näitä prikkoja vai ihan tämä osa. Ja paljonko muuttuu mikäkin, niin... Mä olisiko se mopo iskari muka tehnyt, mutta... Tarina ei kerro, että... Kuinka hyvä siitä tuli. Niin. Luultavasti aika hyvä. Periaatteessa on myös sellainen homma, että kun kerran tekisi, niin sen tietää, mutta kun... Ei tässä mitään hirveästi aikaa ruveta opettelemaan mitään. No riittähän tässä on ainakin joustoa, että tässä on ainakaan loput tämä. Tämä. Sammastangon oot sinä näpännyt paikallensa ja... No joo, tai sen on vasta kahdella hepillä kiinni ja se on vähän väärässä kohtaa, kun mä vaan heitin sen. Näytä vielä, miten sä heitit sen. Nuo. Niin, se ei ole sinne päin... Tämä on... Tämä on sinne päinkään, mutta... Vittu, en tiedä paskasilmään tuolla. Kyllä ne pitäis suojalasia sieltä käyttää vaan. No ei tullut kyllä miehen tässä kohtaa, että suojalasia päällä. Täytyy sanoa. Sulla pitää olla koko ajan sellainen niin täysin varmistus. Kypäräkin pääs, kun heiluu niin tuo auto tuosta nosturilta. Niin, se melkein pitää olla. Nyt kun olisi tussi, se pitää... Hei, hae tussi. Nau. Se on mun mielestä, se olisi kyllä kiva, jos sä niin kuin, vähän niinku, että hakisitko. Aina jumala auta se tussu. Elikkä mitäs sä tuossa nyt teit sitten? Voi vittu, ei jaksa enää. No.
Niin miltä tää on tuntunut tää päivä? No nää päivä on sellaisia, että olis pari ekoa sinne kotiin. Ei tuu kyllä yhtään mitään. Mä sulla otettiin ikään viisaarihamista irti. Oho, tässä on tohon viimeinen. Se on vähän samanlainen tyyli sillä hammaslääkärillä. Kyllä no, otetaan sen itse tässä irti. Aika lailla. Niin jos, joo. Voihan sanottu. Mä en oo hammaslääkäri suvusta. Huomaatko, että mä oon justiin siivonnut täällä? Joo. Tuli ihan siistä noista lokasuojista. Joo, tuota pitää ainakin vähän nostaa ja... aavistus ylhäppäin. Mä en tiedä, on nyt siistit, mutta... ainakin se nyt on sellaiset. Hepis. Hepikses. Hepikses, niin. Se näyttää aina paljon valmiimmalta, kun laittaa nuo kiinni, niin on hyvä laittaa hyvin saijaksi. Tiedätkö sä Lapista ne veljeksi? Niin, Heikki ja Juuso. Niin. Joo. Myykös Mikko sulla on penkin niille? Heikille. Mikko silloin toimisi tosiaan, että... no, tähän myin niille lappilaisille veljeksille, sille Heikille ja Juusolle. Joo. Tää heitetään purkka helvetin suusta, kun näyttää niin tyhmältä, kun sulla pyrkkaa koko ajan. Pyrkkaa. Pyrkkaa. Nakotiinipyrkkaa. Sä puhukin, miten sattuu. Ei tää on liian lähellä. Aivan liian lähellä. Elikkä varmaan mulle hyvä. Todennäköisesti. Vielä kun laittaa ratiin vähän niin kuin joka tunta vinoa. Näin. Muistaakseni yhden auton, mihin mulla oli pikkuisen vinossa ratti silloin? Mä ajoin sillä kyseisellä laitteella. Ei niin ajo. Se oli niinku ihan... 45 astetta täällä. Niin. Ei se haitannut. Onko... 125 heppaa takapyörillä ja... ilmankaskus kulukin, niin. Kärjelliset jakajat ja systeemi kiinni. Istä niinku korkealla täällä. Mä kyllä tykkään ajaa korkealta. Mitä rattelia lähellä? Tässä on tämä golfin rattiputkin. Tätä on niinku lyhennettyä ja jatkettua niinku. Mutta sanotaan sen kiinni, niin sitä sitten enää saa. Ei sitä saakkaan enää, jos mä tuosta kohta sen kiinni laitan. Ja niin kuin laitankin. Onko tää hyvä? En mä tiedä. Mä en oikeaan tiedä, kun mä en ole istunutkaan siellä. Tähän tuloa. No joo. Niin mitä TikTokista? Ei mitään. Aika hieno trendi on tullut TikTokiin, ootko huomannut? Joo. Meitä on huomioitu. Kiva. Kuka ei kotona huomioittu? Että TikTokissa joku. Kyllä tulla niin lyhyt rattiaksella kans, että terve. Ai. Ai. Tähän voi jättää tähän. Miksi ei tuon tuohon voi jättää? Voi. No joo. Mä en vieläkään tiedä, että istumaan korkealla täällä. Tuo on niin samalla korkealla kuin viietis on penkki. Niin kuin tuo säätö.
vai mitä sanoo, handyman. Pitäis mun käydä istumassa siellä? Jos mä otan polkumat vielä heppiin. Sen mitä mä tiedän, kun mulla on sellainen salainen mitta täältä aina. Joo. Sitten kun mä oon tehnyt valmiiksi tällään se jarrupoljin yksikön, niin... No enää ei ainakaan ota mihinkään. Meni vähän niinku lihalle. Tein niin sanotusti itselleni tinkiä. Näköjään se. Tuokka mun puhelin vai mulla on elohiiri? Elohiiri vissiin. Tunnustaa niinku kilpa-autolle. No ei. Eipä oikein. Metri eteenpäin penkkiä. Niin, on aina satanella sama homma. Just niinku äidinkeissä. Paremmin täältä näkyy pihalle kuin siitä VV:stä. Siitä VV:stä. Mikäs tässä? Eri penkkihän tähän kyllä varmaan tullut. Eikö? Mä tiedän, mä hakkasin ainakin lekalla sen satana pilarin vittuun. Sillä jää se penkki mahkkaa. Hieltäisi oli jatkettava rattiaksella, siirrettävä polkuun, mitä keppilinjaa kun sä ajat tällä. Sä et oikein kyllä niitä autonimuroitsija miehiä. Joo. Mä oon kyllä autohoitoryhmässä, mutta Facebook. Meillä olis nyt arpamoottorihin, niin osat. Joo. Onko sulla laakerit? On mulla veivilaakerit. Mulla on kaikenlaista herkkua taas Mersun takakontissa. Varmasti. Pitäis käydä kattomassa. Nuo männä pitäis ruveta ne vielä lohkoralfille. Mikä silloin tilanne? Ari pitäis kattoo meille veivi, että sais viedä sen tämän Jaltan moottorin samalla. Jos silloin ne Pemarin veivit, niin... Millä se on sillä tuo nyt tuloa tuo tämän itse tuotteen moottori? Niin tämä Jaltha. Niin, Jaltha. Todennäköisesti Pemarin veivit ja supertekit ja mitä näissä nyt on sitten. Kaikki venttiilit tietysti vaihtuu ja venttiilijouset ja paininkupit ja perällä Juha tekee meille varmaan joku nokat siihen. Sepä niistä osista. Sähköinen vesipumppu ja... Moottoripyörän kaasarit ja... Eikö sä huomannut, kun tulee joku auto myyntiin jokkistoriin ja lukot sähköinen vesipumppu? Jep. Tietää, että kulukoo. Muuten hyvä, mutta jokkistoriin ei tuu ikään mitään tuollaisia järkeviä enää myyntiin. Haipas Robertilta meille kaaret. Jos jollakin meidän katsojista on kissanpentuja, niin... Soittakaa RN-putkipalvelulle. Me voidaan maksaa vaikka se kissa sitten sille. Teepä tähän nyt rattiaksella, teet aina kauhia kolot ja... Pitäisikö ne sittenkin laittaa vähän pystyyn vähän tuon rattiin? Saamme ruveta tekemään moottoria. Mitä moottoria? Haripa moottoria. Runkolaakeria ei oo. Onpa. Haiks ne vai? Hai. No mitäs Alarannan Joni minä tänään tehdä? Pitäis hakia kaariputket Ropsulta ja... Tässä hotellissa, niin meillä on auto, millä voidaan hakia ne, niin... Vois vähän ottaa syyläriä tänne ja... Tänne reunahan, kun meillä on... Kaasarit tuolla puolella, niin ei haluta sinne puhaltaa letti suoraan kuuman ilman. Saa tänne toiseen reunahaa. Ettäs tiedät? Pitää tehdä skuuppi. Mikä skuuppi? Meidän pyörän kotelo. En mä tiedä vielä. Meidän kaasutin yksikkö mahtuu olemaan siinä. Mä vielä päässyt niin pitkään tästä pohdinnassa, mutta... Niin miten se mennään kiinni tässä? Tänne
ne vaan putken natsat tänne tappiin ja ne hitsathan tuonne. Ja tässä on näitä letin paikkoja, noita ruuvia. Siitä vaan ihan kiittuahoin. Ja just se mahtuu meihän tuo vesille, kun tässä palakin ylittää. Meidän minisyyläri. Tää on vähän pienempi, tämä on yleensä käytetty. Tuon verran pienempi, mutta tuskin on ratkaiseva asia. Niin. Tai jos on, niin sitten se on. Jos kolaisi joku katsoo, että voi viitti, voi viittit, kun pojilla vesi lentää, niin... Johtuu tässä syylärin koosta. Näinkö ne hassusti väärin päin tämä? Syyläri. Olisi siinä ollut kihvettelemistä. Sillä on rastura taas se. Joo. Otaksä sen syylärin kiinnikkeestä mallia vai? Joo. Mitäkään mennä hakemaan rekstalla ne kaariputket? Saako siihen jonkun kärryn perään? Eikö siihen jonkun saa? Häijylymoottori, vähän tuohon ruostetta pintaan. Niin se katteloo täällä. Saa hävetä siinä. Saa hävetä täällä. Saa, sen kun ruostuu mun puolesta siinä. Vaihdekeppi pitäis penkua jostakin, ei tarvitse enää yhtäkään täällä talossa. Saisi tehtyä keppilinjankin noste samalla kuin. Mikäs se oli? Tää on kans tällainen. Seuraava versio. Ei tääkään ole jotenkin oikein lähelle. No. Tää? Tästä jos ei yksinkertaisesti mitään muuta löydy. No et sä nyt tuosta kyllä tee. Meikö mulla saa hitsata sen verta, mä otan tuon poikki ja hitsaan palan tuon. Että näin, mikä laitetaan? Kuinka kaikki voi loppua, ei oo niinku yhtään mitään. Niin vähän kaariputkihaku hommia ja... Joo, käydään hakemaan Robertilta kaaret ja... Tuo sen lätki ihan paikoilleen. Uusi kiha. Nyt on Robertilta käyty ja... Oli komia putket ja todennäköisesti kun on Robertit tekemät, niin ne on tällä iltaa hepissä ja paikoillaan. Että Robertithan pystyy tilata mitkä vaan kaaret, minkälaiset vaan ja tehtynäkin hitsattuna paikoilleensa. Tulottahan mitat tai löytää kyllä mitat joka autohon. On aika hyvän näköisiä kyllä. Vaikka nyt osaa kaaria tehdäkin, niin ne on niin hyvät ja komiat ja nopeat laittaa, ettei jaksa ruveta itse vääntämään hakemaan putkia kaupasta. Ja... On paljon nättyhää näin. Kaikkea kannattaa tehdä itse. Tää kannattaa, mutta ei aina. Tuo on aika hyvä jokkiskausi, jos niinku ajattelee, että pystythän elää ilman tuota koronaa, jos kuplakuhumusta lähdethän ja sitten ehkä mahdollisesti asfalttikunkku ja mitä siitä sitten eteenpäin. Juhannuksena kolarihin ja... Kauhjalla kiirotin SM-autoa ja... Riippuu ne vielä aika pelloskin sitten ja... Sitten liika-autoa pitää laittaa ja... Uusi auto on aika paljon liikenteessä. Todennäköisesti ei ole yhtäkään enää pihas vuodenvaihteen jälkeen. Mutta sitten voi tehdä uusia. Sitten voi tehdä uusia. Ihan normikaaret, nyt ei menty niinku sinne saumattomat puolelle ollenkaan. Kyllähän lopuksi päädyttiin siihen, kun tuo tuntuu niin tosi köykäiseltä tuo auto, niin... Se olisi niin rumaa, jos se olisi 100 kiloa alipainoinen, niin... Tuumattiin tehdä ihan normaalisti lopuksi kuitenkin nämä kaaret. 20 kiloahan nämä on.
20 kiloa painavemmat kuin nuo saumattomat, mutta... Mutta katsotaan nyt. Eihän tässä ikään tiedä mitä sattuu. Joo. Tää vaan tohtia lyhentää heti 4 senttiä. Tää on kävi sen näin päin. Nonne. Sehän on siinä. Eikö toista puolta tarvinnut ottaa ilti ollekaan? Ei ku, tälläkö? Ei. Se on vaan ylimääräistä toisessa päin. Itse on sitä mieltä tuota pienintäkään. Ei ainakaan nyt 150 väliin. No tällä puolella on. Joni on itse laittanut. Hyvä Joni. Vai mitä Antero? Joo. Nyt olisi pakko olla 2 lälläkkää, että saisi lamellin toiseen. Hmm. Mutta kun ei nyt ole, ei anna purjetti myöri. Hei Anna. Katsotaan, kun mennään jalta kaupaan, jos pystyy ostamaan rälläkkää. Malttaisiko se rälläkän nostaa, jos saisi myydä tämän laittoruvielekin alihintaan pois? Mitä? Että malttaisiko nostaa rälläkän, jos pitäisi myydä tämän laittoruvielekin alihintaan pois, niin tämä jaltakin. Ei en nous. Ei vähän silti. Tääkö näet tota veili? Lipu helvetin tavalta. Mutta se joutaa pois jo. Siinä ja siinä. Kaataan sanas jättää se, ettei kaikkea tätä tuhota. Koska tää on muuten sovitettu ovia viimeeksi? Mitä? Koska tää on sovitettu ovia viimeeksi? Silloin ne kynnyksiä tajuttiin. Ei sen jälkeen, kun on hitsattu, niin ei vittu nyt kokea, kun tulee paha mieli. Mietitkö joku selostaisi, kun sä et jokkista, niin koko Suomi kattoisi TV:stä ja selostaisi siinä. Mm. Nuo! Siellä jos nyt pääkaaret hepiis. Vielä se on yhtään samaa lailla, niin sekin on ihan hyvä. Toki ei mitään väliä, mutta ammattitauti. Eikö se ole vähän niinku sitten, kun ne on, nuo pääkaaret on kiinni, niin eikö se ole melkein yhtä juhlaa sitten laittaa nuot? Mä en tähän kanssa, niin ne kauhean itkusta ollut. Sehän on ihan tuohon reunas tuo lukko. Aika lailla. Voisi silti kokeilla siihen. Mm. Jalta, vinotuki taakse. Jalta katho. Koska tuo? Jalta katto. Vyö. Vyöputki. Tulee tähän vyöt vaariputkeihin kiinni. VRC Jalta. Ota kuva. Jalta Rallycross. Jalta VRC. Yhden laikan tähden. Niin. Yhden Jaltan tähden. Paljon pitää tehdä yhden Jaltan tähden. Jep. Thank you.
Semmoinen. No hienosti meni siihen. Kehunutta oli vähän. No kyllä on hyvä. Hyvä. Vähän tuonne ylhäältä. Tarrasko? En tiiä. Jotenkin aika huonosti tarra. Mulla on aika huonosti vittu. Kyllä se näkyy ihan pysy. Tämän putken jälkeen puuttuu oviputket ja VRC. Eikös? Joo. Ja sitä auton alle pitää katsoa noita putkia sinne mun tukivarsen kiinnikkeeseen. Joo. Että kyllä tämä oli vaan tästä väkisikki tuloa. Kyllä se siitä meinaa vähän tulla. Niin. Että tiedätkö mitä mä näin, kun mä tultin tuolta ovistista? No. Isän penkillä oli lamellilaikka. Ui. Jumma. Mennäkö lainata? Vähän. Eikä mitään juo. Niin, että kokeilin nyt hepata nuo tuonne, että saisiko ne hitsattua kans, kun jos etupänti puttaa kans läpi tuolta. Näin nyt melkein kyllä sais hitsattua ihan täältäkin. Sais hitsattua täältäkin, että ilmaatteko edes koloja tuonne. Näköjään tässä yksilösmallis. Sitten vielä tuo. Tässä mun mielestä nyt voi olla. Pyö kiinni tuossa. Kaariputkesta ne tuli liian loivas kulumas. Niin kuin tästä tuloa niin tähän näin. Katsotaas. Eikö meillä ole muistulu aina tänne kiinni? On, mutta nyt näyttää siltä, että tässä voisi olla. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että jokikäs pitäisi olla sellainen sääntö, että kaikki on kaariputkesta kiinni nuo. Niin, sanot sä niille vitun irjootille, jotka päättää sitä vyöttin kulumista. Niinku. Löis lukoo kyllä lasten määrä, mitä ne saa olla, mutta sehän ei liity jokkikseen millään lailla, kun on isot herrit, jotka päättää, mihin ne kulumassa. Joo. Kisapaikalle tulee takkuamaan niiden kanssa, pitää laskea sentti alhaapäin. Ja taas sitten justiin nuos vanhos jokkisautos, kun on pikkusen silikoonille jo tehty paloseinää ja systeemiä ja sitten on vyölenkit on täällä kiinni ja sitten tulee johonkin tänne osumaan ja paloseinä antaa periksi ja vyöt löystyy. Ja niinhän se on, mutta ei se auta, kun jos vietis laittaa tuonne tuon vyö kiinni, tulee sellaisessa kulmassa tuonne, että menee vaakana ja sehän ei kulma käy. Joo. Onko jo liikas esimerkiksi ne? Ne tuli aika pienessä kulmassa sieltä näin, niin se ei käynyt kuin tällainen jyrkemmässä kulmassa. Niin. No, vieläkin vähän. Onni. Sitten mennään tässä katsomaan maalariset. Maalariset etämet katsomaan. Maalari jäbää. Neuvottelehan saunahan sen kanssa auton maalauksesta ja sen hinnoittelusta. Hyvä. All right. Ei mitään, Jaltsonis on nyt kaadettu tuvas. Joni niitä rupeaa siitä vähän hitsailemaan ja Ei muuta kuin kiitos, katsot videon ja muista tilata kanavia ja tykätä videosta, josta arpoja. Niitähän on vielä runsaasti saatavilla ja näin. Tulkaa myös talvimestikseen. Ei oo kauaa, niin starttaa ensimmäiset jokkiskisat tälle vuotta. Minä ja Joni nyt ei siellä ajella, mutta ollaan muuten paikan päällä vähän siellä kattelemassa, niin tulkaa ihmeessä sitten käymään vaikka jutuus.
Joo. Ei mitään. Seuraahan videoon ja se on moro. Moro. Jep, jep.